N, Y, T, nyt P. Peppi, ei kun. Pepe. Peps. Miten sä sanoit E? Ei kun mä sanoin E. Pelle. Noniin, joo. Miksi se oli noin vaikea? En tiedä. N, Y, T, nyt O. Aalto. Sanoit sä Alko? Joo. Okei, mä sanon Aalto. Vähän samaan aikaan. Joo. N, Y, T, nyt L. I. Laini. Ei oo sana. Lampi. Miksi mä oon tässä näin huono? N, Y, T, nyt S. Ö. Söpö. N, Y, T, nyt M. Mamma. Mama. Mummu. Mum. Mut onks tommostakaan mikä loppuu M-ään? En tiedä. Okei, N, Y, T, nyt O. Oulu. O. Joo. Kiitos.